Aloitetaan Business Joensuun lehdistötilaisuus. Joensuun mailla Sotkamo Jymy voittaa jaksoin 0-2 tämän kauden keskinäistä kohtaamista Jymylle 4-0. Juho Toivola, ei tullut tänään palkintoa tästä ottelusta. Siinä oli hetkiä, mutta kuitenkin Jymy pystyi tappamaan ne kaikkein pahimmat ja paikat, missä piti pystyä suorittamaan, niin sieltä ei tullut jomalle tulosta omilta matsista. Joo, ei tullut tulosta. Että vastustaja oli tuon verran parempi ja jatkaa reenaamista ja eteenpäin. Mitä tuo keli tarkoitti pelaajan näkökulmasta? No ei se paljon oikein liikkunut tänään ja ei oikein pystyy näpehtelemään peruspeliä ja se oli ton näköistä. Ja suoraan lennosta otetaan sitten Roope Korhonen. Roopelle ensinnäkin onnittelut 3 pisteestä ja sitten onnittelut huimasta rajapyykin saavuttamista 2000 lyötyä juoksua superpesiksissä. Se on kyllä mahtava suoritus. Kommentit matsista. Kyllä me niskan päällä oltiin tässä pelissä. Että kaveri tuli yhdellä lyönnällä tasoihin, mutta sitten heti kimmerettiin johtoon. Itsellä vähän ketuuttaa, kun oli niin hyvin kepissä, että tietysti se pallo on välissä, niin periaatteessa vähän juoksuja tulematta, mutta onneksi riitti tuo yksi toisella jaksolla sitten 3 pinnaa. Mitä tarkoittaa tuommoinen hieno rajapyyki saavuttaminen? Ainakin aika vapautunut tuuletus tuli siitä juoksusta, millä tuo 2000 meni rikki. No joo, ensinnäkin johtojuoksua sinne tuuletin, mutta onhan se siinä mielessä hieno raja, että siihen kukaan ikinä sitä aikaisemmin rikkonut. 1000 juoksua on lyöty ja näin edespäin, mutta laitetaan siihen toinen mokoma lisää, niin onhan se siinä mielessä jotain on silloin onnistumisia tullut tehtyä oikein, muuta hikku pelissä. Kiitos Roope. Jatketaan Mikko Kuosmasen kanssa sitten suoraan. Onnittelut voitosta ja jomaan puhtaasta päänahasta runkosarjassa. Kommentit matsista. No pelattiin hyvä peli tänään, todella hyvä peli näihin olosuhteisiin näin, että niin kuin Roope vähän viittasi tuossa noin, niin me tehtiin etenemispirheitä 4 kappaletta tuota jaksolla ja 3 niistä tuli selkeästi takatilanteessa, niin oli vahva esitys, mutta ei päästy millään niin kuin karkuun ja kaverit yritti repiä koko ajan erilaisilla vaihoksillakin sitä niin kuin peliä niin kuin kiinni ja sitten tuli sellaisia hankalia tilanteita varmaan niin kuin molemmille joukkueille sitten kun yritettiin niin kuin ratkaista ja repiä ja raastaa itsensä pelin mukaan, niin, mutta hyvä, erittäin hyvä peli ja eteenpäin. Aika selkeä peli-ilme ollut Jymyllä näissä Joma-otteluissa. Koko runkosarjassa, oliko se selkeä semmoinen viime kauden jälkeen, että Joma pitää tänä vuonna kellistää runkosarjassa? No ei me nyt sitä hirveästi ole silleen niin kuin keskusteltu. Että totta kai Joma viime vuonna puolivälin erät voitti, että miksi se voitti, niin niitä asioita ollaan keskusteltu. Totta kai niin kuin yksittäisen pelaajan päässähän saattaa olla enemmän kuin joukkueen asioissa. Että tietysti jos olisi hävitty noita ensimmäisiä pelejä, niin sitten varmaan olisi pitänyt ruveta niin kuin miettimään ja ottaa popaukkoja käyttää puukopissa. Mutta ei niin kuin Joma tai kukaan muukaan, niin joukkue on sellainen, että siihen olisi aikaa enemmän keskittyä kuin muihin. Kiitos Mikko. Jatketaan toisen Mikon kanssa sitä. Mikko Huotari, ei tullut pisteitä tästä kotiottelusta. Kommentit matsista. No ensinnäkin Roopelle onnittelut hienosta rajapyykistä ja Kuosmaselle siitä, että Jymy on tuossa vireessä. Ovat kovia. Ärsyntynyt olo. Siinä tuntui pari kertaa, että lähtee koneet käyntiin, mutta sitten Jymy onnistui kyllä hyvällä ulkopelillä katkaisemaan aina sen hyvän käynnistymisvaiheen. Tuntuuko se siltä myöskin viuhkan varressa, että ei oikein saatu niin kuin lopullisesti rullaamaan missään vaiheessa? Niin kyllä se näkyy noissa tilastoissakin, että ei me saatu, mutta sitten pitää arvostaa myös vastustajaa siitä, että vastustaja oli niin kuin kova peli ja kovan pelin niin kuin elkeet. Että, niin kuin Toippari sanoi, niin meidän on jatkettava työnteko. Kiitokset Mikko. Kiitos. Hyvää viikonloppua.